Saatiin 2 tahtia pariin. Joo, 2 tahtia. Tässä on tää meidän vitun keisari, joka väitti, että hän ei tule miittiin, joten ei tullut minun kyytiin. Tässä on nyt semmonen niinku, miten mä sanoisin, semmonen spesiaalisyy, että Aatovihteen alennuksesta sille piti käydä vaan kattelemaan mitä löytyy. Sieltähän löytyy vähän jotakin taas. Tälläkin kertaa. Niin tietysti. Nyt on kyseessä meidän kaikkien kuuluisa Kilju Keisari. Haluatko sä kertoa jotain tästä vähän miitistä? Minkälainen on fiilis? No kännissähän täällä pitäis olla, ettei tämä selvinpäin okei. Just kun automiittiinkin tuli, niin vittu enemmän kävely, kun päässyt auton kyydissä olemaan. Vähän paska fiilis. Mitä mieltä autoista? En tiedä, mutta tuo Dexteri on ehdottomasti kommea koko paikassa. Että vituttunut sitä Suprista, kun vittu TX Corolla se on parasta paskaa, mitä näitä pysytellä. Se on näin. Alli kunto! Rekkari on videolla! Ai tonne! Varo jätkille! Miitti on Miitti on virallisesti loppunut liidereiden mukaan, joten onko liidereiden mukaan miitti on nyt niinku virallisesti loppunut, joten mikä on oma lopputulema niinku tällä, että vähän isompi järjestäjä tulee pitämään miittiä Ouluun? Hyvä idea, mutta aika tylsä miitti. No nyt se kuvaa jo. The next day. Olemme saapuneet Midnight Racing vai mikä vittu? Mulla tulee fiilis tästä, että äijät ei oo käynyt lukioon enkkua eikä osaa puhua sitä. Älä. Eikö se tuo sun alaa muutenkin oo pikkusen lähempänä lukiota kuin omista? On. Videopäiväkirja. Onko sulla jotain kerrottavaa täältä? No, en mä tiedä. Kuvaako se? No, täällä on hyvin hermeettinen tunnelma. LS400! Hui! Mikä? LS400! LSG400. Niin on kuule 4 litran V8 löytyy. Lähtee vaan. On melkoinen vempaiko. Mitä vittua? That's the sound of the police! That's the sound of the... Even angels tire of ecstasy.
ei oo enää semmonen kiltti pikkunen kirkkovene. Tää on kaapparilaiva. Saatana vie. Joni, sulla on aika löysä reikä täällä. On sulla tänään bilispizza? Ei oo tänne. Ei oo niin kauhiaa nälkää nytten. Eikö? Milloin ralliratta? Tuleeko olemaan tällä kertaa? Ei tällä kertaa. Ei passaa tänään. Milloin ralliratta? Kato vittu. Nyt on tuunikin auto. Nyt on törrötetty auto. Mulle ei vittu. Olemme saapuneet Superparkille. Joo. Täällä sitä ollaan. Siellä demotettaa. Täällä demotettaa. Tuossa pitäis polttaa kumia, mutta kukaan ei polta, koska ne on vitun tylsiä kaikki. Meikällä on vilkku äsken perse, tulitte vähän myöhässä. Ihan hieno siviikki. Vilikoi röhkoi. Mitä sanoit? Ei kuulu. Vakkilainen. Iltaa Kiljukeisarille. Hyvää iltaa päivää huomenna. Onko mietteitä miitistä? No vituttaa olla selvinpäin täällä, että Taas kerran. että rahat loppuu ja kaikkia vituttaa ja... Millä mallilla narina? No ei oo enää yläpäin, ne oli aiemmin, että vittu ei oo mennäkö taaksepäin koko paska. Joo. Ajalla naiset kyvyys. Kylälle lähe. Älä vittu 4 affea tietenkin. Kiljukeisari. Poliiston paikalla. No kyllä mä sen huomasin heti tässä ja vittu mulla on 250 litraa peräkontisoimia laitonta kiljua tässä ja kaapattu on vittu ympäri kyllä ja nyt tulee vittu kytät ja vähän varmasti kattoo. No onneksi oot vänkärinä niin. Ei tässä auta enää ulkona tunnistavat vie.